Let's go! Yeah, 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 se on tänä game day. Ja vasta puoli huutaa ennen matsi jo meidän. Kertamaan, mutta kaikki peli päällä tänään on ja voittamisen nälkä. Kuitenkaan tästä onnistu vetoa irti saamaan. Stenfors taistelee kulmassa. Nyt on sorrella veto. Paikka ja sieltä tulee TPS:n toinen. Johan nyt rytisee. Täysin karjuu, et TPS, TPS. Jotain niin maagista on hetkessä täs. Nyt tuomari viheltää pillin, peli alkaa. Tepsi on valmis, voi vastustaa ja parkaa. TPS. Tolimi katsoo, lataa sen jälkeen, Laine peittää ja Kinnunen kääntää. Hyvänen tulee erinomaisesti alakertaan, Sorri aivan vapaana vasemmalla ja nyt tulee hieno maali. Sorri löytää Kinnusen ja Kinnusen osuma numero 16 tällä kaudella siirtää TPS:n 1-0 johtoon. Eikä aloitus ja mustavalkoiset hoitaa, nyt vaan nopeasti sitä hunajata soimaan. Ja tuleeko tästä tämän kauden ensimmäinen Peltonen vastaan Hannes Hannula. Peltonen kiertää ja Hannula etsii itseä toiselta kentältä näiden veivien jälkeen. Mahtava kuvio nyt verkko heiluu. Ja voitto meille varmaan kun summeri soittaa ja illan peli päättyy. Niin voitosta pisteet Tepsille päätyy. TPS aina yhteen puhaltaa. On tulla jo Pekarko tilanne miehelle. Nyt tulee kuitenkin TPS:ltä loistavasti pelattu hyökkäys. Ja Jaakko Hautamäki niittaa 2-0. Me tultiin voittamaan. Me taistellaan ja annetaan kaikkemme aina vaan. Me tultiin voittamaan. Nyt itseasiassa taitoa riittää, jättää Kinnusellekin, kun ne pystyy ja Koskinen on jo lähes läpi. Ja jos ajaa laukooppa komeasti, 9-3. Hattutemppu täyteen suoraan ilmasta. Tuo todella taidokas suoritus Joonas Koskiselta. Nyt huudetaan.